No niin, tervetuloa nyt taas uuteen videon pariin. Nyt todella pitkästä aikaa. Siitä on todella pitkää aikaa, kun olen viimeksi tehnyt video. Se oli nyt, muistaakseni, nyt viime syksynä. Ja se on nyt, en, ei, se on nyt vähän harmillista, että en ole saanut tehtyä, mutta nyt vihdoinkin on saanut aikaiseksi. Sain itse tekemään uutta videoa ja nyt me aloitan uusi sarja, niin tämä Minecraft Let's Play. Mutta mä itse, kuten saattaa jotkut niin kun, huomavaiset ihmiset nähdä tästä ruudusta, niin mä en aio pelata ihan vaan vanilla Minecraftia, koska mä itse haluan. Vaan mä aion ihan myös saada omaa kokemuksia sekä myös vähän niin kun omien uusien kokemuksen takia, joista tulisi vähän mielenkiintoa siihen Let's Playhin, niin otan siis modeja tähän. Eli mä otan nyt, vaikka tuo lukee 4 modia, niin mä otan 4 mods, niin mä otan siis vaan, kun mä otin, on ottanut 3 modia tähän. Eli siis pääasiallinen focus tässä nyt on siis Twilight Forest, joka on tämän niin kuin pääasiallinen juttu ja niin kuin, se on se niin kuin pääjuttu. Tämä on siis käytännössä Twilight Forest niin kuin sarja, Let's Play. Mut sitten mä oon lisännyt, ja se on lisännyt siihen kaveriksi, että tästä tulisi vähän mielenkiintoisempaa, on Biomes of Flintin ja sitten Just Enough Items. Eli Twilight Forest on tämmönen, eli niille jotka ei tiedä, niin Twilight Forest on tämmönen modi, joka niinku lisää uuden dimensionan peli, jossa on niinku uusia biomeja, uusia mobeja, kaikkea tällaista, jopa uusia bosseja. Ja sitten se on niinku tällainen iso paikka, joka on sitten niinku ihan oma juttunsa. Sitten Biomes of Plenty on tämmönen, ja se vaan niinku lisää paljon biomeja, ja sitten niinku blokkeja, jotka tulee niille biomeille ja sopii niihin biomeihin. Ja sitten Just Enough Items on vaan semmonen, että se niinku lisää tämmösen jutun, mistä näkee reseptejä. Ei sen kummempaa. No. Mä luon meille maailman ja me nähdään sitten. No niin, nyt täällä ollaan ja näköjään nyt me ollaan spawnat jollekin tämmöiselle ihmeen ja nyt kerran on vesibiomille. Ja tuossa on joku ihme vuori tossa ja tuolla on witchhotti, voisi käydä katsoa, että onko siellä mitään. Joo, tää ei kyllä mikään hirveän cool biomi, mutta I guess tää on uusi juttu, joten joo. Ja tuolla on joku jonkinnäköinen metsä, en tiedä mitä, tuollakin on jotain. Mäkin niin paljon uusia biomeja. Käydään katsomaan, onko täällä Witch Hutissa mitään. Ja plus sitten myös saadaan siitä puuta. Vitsi, mä en osaa uita. Mä sitten myös laitoin tähän silleen se settings, että ensinnäkin mä laitoin difficultin hardille. Ja sitten myös mä laitoin silleen, että niinku, jos sä lyöt neutralmobia ja sä kuolet silleen, niin sitten se silti haluaa yhä tappaa sut. Vaikka sä oot jo kuollut silleen, että käytännössä se piinaa sua kunnes sä oot niinku onnistunut tappaa se. En mä tiedä, onko se hyvä juttu vai huono juttu, mutta päätin laittaa se silti. Kun mä oon hakkannut jo puu. Mä en tänäkään mennä tutkintaan, kun tuolla näköjään on witchi sisällä. Mä otan vaan tästä nyt vähän puuta ja häivyn. Oh, come on. Itse asiassa, hetkinen, onko muuten... auto jump on pois päältä. Hyvä. Noniin, otetaan vähän puut tästä. Tää nyt tulee alkuun ole ihan vaan niinku vanillaa. Tai ei nyt vanillaa, koska täällä on tää Biomes of Plenty. Ja näköjään toi witchi on tossa. Nyt lähetään haneen. Nyt on aika lähteä haneen. Hetki, onks toi ihan vaan foresti tossa? Tää ainakin vähän näyttää siltä. Ja sitten, onko tässä muuten jotain? Oh my god. Okei, toi on kyllä aika vaikea achievementti. Löytää joka ikinen tämän modin biomi. Huhhuh. Joo, tässä näkyy siis vaan... Ja vaan foresti ja birch foresti tai näyttäisi olevan. Mitenkä? No, niin. Saan aikaan sitten mulla itellä on myös semmonen politiikka, että mä ite tykkään tehdä niinku mun basein mun aloitusbiomilla, mutta saan aikaan tää nyt vähän tyylisä aloitusbiomi. Mutta ne on, mä vaan meen mun politiikalla. Se on aivan hyvä ratkaisu. Koska sitten sitä, sinne, jos sä kuolet, niin sä pomonat sun basein lähellä ja sitten sä et hukkaa sitä oikeastaan ikinä ja se on vaan, ite tykkään siitä.
No nyt on vähän puuta, niin eli siis tällainen siis on siis just enough items. En tiedä mikä juttu tää on, taitaa olla joku bugi tai jotain. Tää on siis just enough, mä voin siis vaan niinku ottaa tästä vaikka nyt esimerkiksi vaikka nyt akasia plankin. Ja sitten se näyttää mikä se mitä reseptejä siihen on ja mitä sille voi tehdä. Ja täällä on oikeastaan niinku joka ikinen blokki. Mä oon katsoa mikä kylttiin tarvii. Ja niin. Oikeastaan se ei ole sen kummallisempi. No niin, tehdään siitä crafting table. Ja sitten tehdään pikakse. Sitten kun ei osaa craftaa. Just näin. Tehdään se samalla myös. Ei. Mä otan vaan tuosta tuonne työkalut tosta mieluummin. Joo, mä en nyt tiedä vielä minkälaista taloa mä rupeen tähän tekemään, mutta mä teen jonkinlaista. Miltäs muuten meidän advancementit tää on jo. En tiedä minkälaista taloa rupeen tekemään, mutta oikeastaan tässä ja ekassa jaksossa mä en oikeastaan vielä edes tekees mitään taloa. Vaan nyt tässä vaan niinku, hankitaan työkaluja sellaista. Ja musta tuntuu, että tässä nyt menee varmaan, no vähintään ainakin 5 jaksoa todennäköisesti ennen kuin päästään oikeasti Twilight Forestiin seikkailemaan, mutta siitä tulee nyt kestää vähän aikaa. Me voidaan silti nauttia tässä Pioneers of Plentystä siihen ajan. Plus et ihan vaan niinku chill Minecraft survivista chillaamisessa. Kun siis, et sä pääset Twilight Forestiin, sä tarvit sinne siihen hommaan timantin, niin sen takia se on. Tulee kestää vähän aikaa. Periaatteessa kyllä sitä voisi rushata, mutta mä itse en halua sellaista. Itse nyt haluan vaan niinku ottaa vähän iisimmin. Noniin, nyt meillä on stone pikaksi. Ja nytten otetaan tästä vielä vähän lisää stonea, niin ehkä hetkään ei tottu, mutta tarvii stikkejä enkä stonea. Niin, tehdään tästä vielä sitten akse ja miekka. Noin. Sitten, ei nyt. Ja sitten noin. Ja nyt on nämä perustyökalut tässä. Ja perustarvikkeet. Okei, tää on mielenkiintoinen biomi loppujen tavalla. Näkee, tässä on jotain ihmeen lehtiäkin. Saa nähdä, minkälainen talo tähän biomille muovautuu, mutta saa nähdä. Mitäköhän kaikkea tässä niinku reunoillaan? Tuolla on jotain ihme puskia, niin vois käydä katsoa, mitä ihmettä noi on. Ja oikeastaan mä en oikeastaan tiedä Pioneers of Plentystä muuta kuin, että tää lisää vaan uusia biomeja. En oikein tiedä, millaisia ne biomit on. Mitä ne on. Mitä biomeja on. Millaisia on ne on, mitä niissä on. Ainoastaan mä oon nähnyt vaan niinku niissä niinku bännereissä. Vaan niinku kuvia jostain pinkistä biomista, mutta oikeastaan siinä oikeastaan se kaikki, mitä mä tiedän tästä. Ja myös se, että tässä on uusia blokkeja, kuten vaikka esimerkiksi tää kasvi, jota mä en näköjään saanut ja pystynyt harvastamaan. Joo, tarvitaan tosta vähän possuja, kun me nyt tarvitaan vähän ruokaa. Plus sitten vois myös ottaa tosta vähän logeja, että saa koalia. No, kuolkaa possut. Kuolkaa. Hahaha. Minä olen teurasta ja minä olen teidän turmionne. Ja tänne nyt sieltä. Tapetas nyt sinutkin, lammas. No hei, ai jees, siellä on kanoja. Lisää ruokaa. Todella hyvä, todella hyvä. Mä voin räkää nyt loppujuoksu. No ei se vaan, nää kuolee vaan heti sitten muutenkin. No niin, kana. Eli syödään yksi tämmönen pekoni. Niin saadaan. Vähän saada sprintti takas. Noni. Tästä ihanaa lampaan lihaa. Vähän lampaan kyljystä. Noi. Siitä vähän lehmän lehtipihviä ja pekonia ja lampaan rintaa, en mä tiedä. En mä tiedä mitä mä selitän. Ei tässä nyt oikeastaan hirveästi ole ihmeellistä, kun vaan tapan eläimiä, että saa ruokaa. Mutta se on kyllä sinänsä, jos sä vaan niinku lähet seikkailemaan ja tapat vaan kaikki eläimet, mitä sä näet, niin sä loppujen lopuksi saat aika hyvin ruokaa loppujen lopuksi.
Joo, otetaan tästä sitten tää puuta, niin saadaan yksi koalia ja kaksi sitten myös saadaan sänky. Niin, tänne sieltä puu. Noin. No, tää on kyllä aika huono tapa saada puuta. Mutta no, nyt täytyy vaan elää sen kanssa. Joo, tähän mennessä nämä Biomes of Plenty -biomit ei ole mitään hirveän kummallisia ollut, että tässä on niinku joku tuonne ihme outo svamppi ja sitten tämmönen joku. Ei mitään kauhean hienoa vielä ole mitään löytynyt. Näköjään tuolla on lisää tällaista biomia. Mutta ehkä sitten myöhemmin löytyy jotain coolia. Mutta vielä ei ole kyllä ainakaan omasta mielestä mitään coolia löytynyt. Mutta mä itse menen tohon meidän svamppi biomille ja sitten rupeen siihen Mä menen siihen johonkin tohon ja kyhää meille siihen sulle niinku pikku sänky, niinku semmosen niinku tukikohdan, että siinä on niinku sänky ja sitten uuni ja tällaista. Vaikka nyt tähän reunaan, kun mä nyt haluan tonne veteen oikeastaan hirveen mielellään mennä. Laitaan tohon koalia ja noin, sitten... en mä tarviin näitä, että mä saan sängyn. Ei. uppista keikka. Ups. Se ei nyt mennyt ihan putkeen. Suoraan sanoen. Kukaan ei nähnyt mitään. Okei. Okay. Sovitaanko niin, että kukaan ei nähnyt mitään? En yrittänyt ainakaan mitään tollaista autoa tehdä. En todellakaan. No, nyt nukutaan tän yön yli ja sitten en oikeastaan tiedä mitä pitäisi tehdä. Voisi oikeastaan niinku jättää tän tähän ja sitten tyyliin etsi joku luola esimerkiksi, et saisi vähän ironi nyt kun stonekamaton. Mut eka täytyy vähän odottaa, että tää kokkailee tässä. Mut joo, mä varmaan ootan, että tää kokkailee tässä ja sitten palataan maisemmin, kunhan tää on nyt kokkaantunut, joten nähdään ihan kohta. No niin, eli mä nyt siis nyt on kokkasin nää possut. Mä en nyt muuta jaksanut niinku kokata. Mun mä oikeastaan päätin sitten, että sen sijaan mä jäisin nyt tähän. Niin mä lähden mieluummin vaan seikkailemaan ja katsoa mitä kaikkia coolia biomeja tässä olisi. Ja sitten kun löytyy joku sellainen cool paikka tai cool biomi, niin sitten mä vaan jään sinne asumaan. Sen sijaan, että jäisin tohon tollaseen lame swampille. Joo, jos tässä on näköjään tää luola, niin vois odottaa tästä nää ironit ja sitten noi kuolit. Samalla, kun tässä ollaan ja mennään ohi. Vois myös periaatteessa myös mennä tonne syvemmälle tutkimaan, mutta se on aikaa kun tää hardilla, niin se oi siinä mielessä vähän riskialtista, mutta se on aikaa, me ollaan aika lähellä spawnia, niin nyt tässä vaiheessa vielä kuolema ei ole niin paha asia, kun me ollaan hirveän kaukana spawnista. Ja, ihan hetkinen. Joo, no niin. Eli odotas nää koalit tästä ja sitten tehdään vähän torcheja ja lähdetään ainakin vähän se tonne luolaan seikkailemaan. Ja ihanaa koalia. Oi, siinä on vieläkin lisää. Te ette välttämättä nyt ihan hirveän hyvin näe, mutta kyllä te nyt näette, kunhan nyt saan vähän lisää torcheja aikaiseksi ja saan sitten sen avulla lisää valoa. Noin, tehdään noin, ja sitten noin. Sitten laitan offhandiin. Okei, siinä on lisää kuolia, otetaan sinne kyytiin. Yes, ootas options. Video settings. Joo, todellakin brightness brightille. Siis, laitan se pikkusen, niinku, avataan sen, laitan niinku se 75. Ja sitten niinku... Oh god! Niin. Laitetaan se niinku vielä... Laitetaan se 70. Sitten se on tää niinku tulee pikkusen semmoista tunnelmaa. Se ei. Laitetaan 75. Kiva on kattoo... Vaan kattoo, kun mä vaan säädän brightnessin kanssa. Mut niinku sitten se niinku jossakin valaistus tulee näyttää pikkusen semmoilta vähän coolimmalta. Se sieltä se on vaan ihan kirkas.
Mut sitten te silti, tässä silti niinku näkee jo jotain, jotakin. Että niin, tää on ihan hyvä. Ja sitten myös tarpeen tulee, se voi sitten vaihtaa vaan brightiin, jos tämä on huono. Mut vitsi, toi creeper oikeesti. Se säikäytyi mut ihan henkihieveriin. Mistä se edes tuli? Niinku tuoltahan se tietenkin tuli, mut niinku... Ups. Pestä keikkaa. Ehkä toi ei nyt ehkä ihan välttämättä kannata. No voi hakkaa nyt ne. Okei, noita en nyt jakso ruveta. Otetaan tää kopperi. Sitä ei nyt hirveästi tarvi, mutta otetaan nyt tää pikkunen, mitä sitä löytyy. Se voi aina myös dumppaa, jos tarvii tilaa jollekin muulle tärkeämmälle. Tää tästä lisää kuolia. Vitsi, tässä on muuta paljon kuolia tässä luolassa. Huhhuh. Mulla on huppista, mulla on kivipikki, tai siis tää puupikki vahingossa käytös. Noni, kuoli. Lili, ihanan. Siis miten tässä niinku normaalisti kuolia löytyy paljon vähemmän, mutta tässä luolassa on jostenkin ihan hirveästi kuoli. Mut en valita, koska kuoli on... Se on omasta mielestä on aika aliarvostettu. Etenkin nykyään, kun sitä löytää aika omasta mielestä vähän vähemmän. Omasta mielestä kuoli on aliarvostettu, ore. Ja sitten YouTube-taktiikka, että kertoo sitten sinä ihmeessä myös mielipiteessä, mitä mieltä sä oot siitä, että onko kuoli aliarvostettu, ore vai ei. Ja koska haluan kommentteja ja silleen, mutta niin, en mä tiedä. YouTube stratit cooper. No niin, siitä lisääkö hetkinen, oliks tuolla jotain? Ei, se oli vaan... Vain se, ihan vaan seinää. Odotan tästä myös pikkusen tätä kopperia lisää. Hetkone. Aha, niinku saa monta yhdestä. Ihme, että sitä kertyy. Niinku, se kopperi on kyllä vähän harmi, että sillä ei oikein oo mitään käyttöä. Vaikka tuolla ois ironia. Vois kyllä käydä hakea sinne. Nyt voi niinku ihan hirveästi kuuntelee täällä ympärille, että kuuluko sitä mobeja, jotka saattais tulla yllättää. Mutta ei nyt vaikuttaisi olevan. Täytyy sitten olla varuillaan. No niin, nyt ironit on grabätty. Joten musta mä kyllä oikeastaan haluun poistaa tulos. Täällä on vähän pelottavaa. Joten ja, mennään poistaa tuolasta ja sitten niin kun, lähdetään sinne oikeesti seikkailulle. Odotan tästä vielä pikkusen kuolia, koska kuolia ei voi koskaan olla liikaa. Ainakaan early gameissa. Oi, oh my god, siinä on ironia, nice. Hetki, oliko se vaan yhden suoni? Hetkinen, no mitä? Okei, näköjään se oli vaan yhden suoni. Okei, tutkitaan... hyvä, että tutkin tämän luolan vielä, koska tässä oli ironia lisää. Tämä ironia kyllä nyt tarvii tälle alussa tulla paljon. Niin sen takia on hyvä, kun sitä löytyy tälle. Me tarvitaan päästä täältä pinnalle kivasti. Kaksi iron. Oh god. Missä? Missä on skeletoni? Okei, en näe sitä. Okei, vitsi toi. Vitsi nää mobit pelottaa mua. Niinku säikättää mut ihan kokon ihan hirveästi. Okei, mutta en näe skeletonia enää. Niinku tuolla on lisää ironia. Okei, tämähän on ihan... Normaalisti tää ironia on paljon vaikeampi löytää, mutta nyt löydettiin ihan niinku... täydellinen luola ironille. Missä? Okei, en näe sitä. Okei, ei oo täällä. Ironi. Eikö skeletonia mä etin.
okei, tässä on niinku vieläkin lisää ironia. Okei. Okay. Tulla varovaan, ettei vaan tuu mitään mobeja mistään. Kuten toi zombi. Mikä täällä näköjään on? Vitsi, tää on oikeesti pelottavaa. Joo, zombi, älä tule tänne. Täällä ei oo mitään nähtävää. Ei oo ketään ihmistä, jonka aivoja vois syödä tai mitään. Ei. Ei ole, ei ole. Ei oo, ei. Ei, ai vit. Siellä se skeleton, joo. Au. Ai. Au. Noist autoi skeletoni. No, oh my god. Oh god. Oh god. No, miss jump. Leap of. Hä? Oliko siinä creeperi? Leap of faith. Vieläkin lisää ironia. Okay. Hetki, oliko tässä muuten jotain meidän stalaktiittiä, mitä ikinä se onkaan? Okei, okay, nyt skeletoni kuole. Ja nyt äkkiä nukkumaan. Tässä on taas iron suoni. Tässä on ihan hirveästi ironia. Ei hyvänä aika. Tässä on kaksi iron suonta taas. Okei, tää oli ihan jack... Kolme iron suon. Tämähän on ihan jackpot tää luola. On kyllä vähän sääli, että... On kyllä vähän sääli jättää tää taakse. Kuinkahan paljon muutakin hienoa luuttia ja resursseja täällä olisi. Mutta täytyy lähteä seikkailulle etsimään... Tän coolia. Joo, mutta odotetaan vielä nää... Vittaa siinä. Voin hyvän aika. Mistä nää ironia täytyy? Miten täällä onkin näin paljon ironia? Iron on myös sellainen, omasta mielestä niinku, joo, diamondit on niinku harvinaisia silleen, mutta omasta mielestä diamondit on kyllä vähän yliarvostettuja. Silleen niinku, että kun niitä ei oikeastaan voi käyttää hirveästi muuta kuin työkaluihin ja sitten sä voit käyttää niinku työkaluihin, armoria ja jukeboksiin. Ne on oikeastaan, mun mielestä ne on kai ainoat diamondin käyttökohteet, mitä on. Jos ei ole, niin korjatkaa mua, mutta... Tietä, muistaakseni ne on ainoat, mihin diamondia voi käyttää. Niin sen sä, kun taas ironia voi käyttää just työkaluihin, armoreihin, shieldiin, bukettiin, anviliin, iron kolmeihin, iron blokkeihin. Eikö totta, diamond blockit on olemassa, totta, siihen voi käyttää. Mut niinku, iron on paljon monikäyttöisempää. Kuin diamondit. Niin. Sen takia diamondit on omasta mielestä vähän kyllä yliarvostettuja. Mutta noin. Nyt me päästiin sieltä, joten seikkailu voiko... hyvä, on sänky mukana. Seikkailu voi alkaa. Katsoa mitä coolia biomeja löytyy. Ja voi vitsi sinä joku skeletoni taas. Mä vihaan skeletoneja. Niin kuin creeperit on sensä ihan hupsuja omalla tavalla, vaikka ne vetää ihan hirveästi hirveitä säikäytyksiä. Niin kuin... Niin se ne ei ole sensä hirveitä. Mut niinku skeletonit, ne on osa ärsyttäviä, sitten etenkin hardilla, ne tekee ihan hirveästi damagea. Nice village. Okay, nyt lagaa jostain syystä. Vetkönen, mitä? Eiks toi olekaan village? Vai mitä ihmettä? Hetkinen, mitäs tämä nyt on, hä? Hetkonen. Tämä on kirottu näky. Mut joo, on se village. Hetkinen, voisiko toi olla, että siinä on jopa kaksi villagea? Ei, se on kaksi villagea. Mut joo, nyt luuta taas tää village. Tää voi jostain löytyä vaikka hyvää kamaa. Joten, ota ainakin nuo heipeilit, koska ne on todella hyvä ruoanlähde. Oh, tässä näkyy joku ravine. Parkour master. Mä oon ihan parkour pro olen. Eikö vaan? Jep, mä oon täys parkour pro. Aivan niin. Tässä joskus pelata parkour-mappia näillä mun hienoilla parkour-taidoilla. Ja näkisitte, kuinka hirveä mä oikeasti oon parkourissa. Tää ei mä nyt ihan hirveä oo, mutta ei mä nyt mikään paras maailmassa oo. En mä nyt niin kuin hirveästi osaa speedrunnaa parkouria esimerkiksi.
Joo, onks täällä talous mitä? Ei ole. Tyhjä, tää on huono talo. Entä onks tuolla talous jotain? Olisiko täällä talous chesti? Ah, täällä on chesti. Okei, okay, leipää. Leipä on hyvä. Ja empty mappei, nekin on hyvät. Nekin on hyviä. Niillä voi merkata paikkoja. No niin, elikkä siis... Okei, tossa on toi talo. Vois katsoa, että onko siellä... Ootas... Ei, väärä. Noniin. Katsotaan nyt sitä, tää nyt... Tää laki nyt vähän loppuu, sitä nyt... Tai jos laitetaan renderistan se... Vähän... Laitetaan yksi pykälä alaspäin. Sitä nyt jostain syystä lagaa nyt normaalia enemmän. Joo. Ja otan tosta kompassi. Se voi myös aina dump... Ditchaa, jos tarvii tilaa jollekin. Mulle... Ja satula. Nice. Ja sitten savanna saplingei. Hyvä. No on hyvä. Kello. Okei, tossa on lisää heinäpaaleja. Hyvä, hyvä, hyvä. Täytyy siis... Eikö hetken mä menisin luutasi toi ison talon just. Joo, heinäpaalit on hyvä juttu. Hyvä. Kiitos. Kiitos teille. Arvostan tätä edettänne. Minun... Anteeksi annokseni. En mä tiedä edes mitä mä selitän enää. Mutta kiitos kuitenkin. Tämä oli hyvin arvostettu ele. Siinä on joku vauva. Okei, okay, onko... No niin, täällä on lisää leipää. Todella hyvä. Todella, todella hyvä. Sitten järjestellään, mutta voisin pikkusen myös järjestellä inventory nytten. Noin. Ja nyt sitten tosta... Ei, ei, ei. No niin, nyt sitten vähän blokkia inventory. Ja se tapetaan tästä pikkusen eläimiä, niin sitten saa ruokaa paistettua myöhemmin. Etenkin nämä lehmät, niistä saa hyvin miittiä. Ja se on aika hyvää miittiä myös. Mikä se on? Portti auki. Sitten on tää talo seuraavaksi. Onks täällä? Oh, siinä on kissa. Täällä talossa ei ole tää. Oi, lehmä. Lehmä! Tän... Stop! Stop! Seis siihen paikkaan, lehmä! No niin, hyvä. Okei, tyhjä talo. Otetaan nämä heinäpaalit tästä. Ja nyt mä sanoisin, että me olemme jo valmiit jatkamaan matkaa. Sitten tommoset siidit ja villat pois mun inventorista. Me olemme valmiit jatkamaan matkaa seikkailullamme etsimässä meidän kuulin asuinpaikan etsintä seikkailulla. Mitä ikinä nyt sillä tarkoitetaankaan, en tiedä. Aha, täällä on joku tämmönen ihan niinku ihan palanut biomi. Okei, okay, tää on siis ihan tavallaan cool, mutta tää on aika pieni ja sitten myös tää on aika tyylisä sinänsä, koska tää on vaan tasainen biomi, jossa on vähän pari puuta. Tai sinänsä loppujen lopuksi aika tylsä biomi, mihin ne tehdään talo. Mut mitä tää on? Onks tää niinku tuhkaa vai mitä tää on? Dried salt. Sitä on siis... Onks tää suolaa? Se on joku suolabiomi. Okei, okay. Onks tää joku... Onko näillä puilla joku cool saplingi? Koska jos on, niin vois yrittää sellaisen hankkia, että vois kasvattaa näitä puita myöhemmin. Come on. No katsotaan. Hakataan tässä muutama ja katsotaan, jos siinä olisi saplingi. Koska en mä tiedä, ehkä sitten joskus haluaa tällaisia logeja tai tällaisia puita kasvattaa. No niin, come on. Droppa nyt saplingi, jos sulla on sellaista. Mä kyllä veikkaan, että täällä on saplingi, koska niinku... Tää ainakin näyttää siltä, kun täällä on ihan joku oma tää niinku puurunko ja tälleen. Mut en oo varma, en oo voi olla sata varma tietenkään. Okei, ei tiputtanut saplingiä siitä. Täällä on kyllä vähän sieltä pelottavaa keikkuroida. Kun tää voi vaan niinku milloin vaan pudota, ja tää on aika epämuodostunut puu. Hetken, drop... Ai, se drop... No okei, mulla oli jo. Saplingi tuolla, mutta no, nyt on ainakin on.
Ettei varmastikaan nyt käy hupsusti. Mut joo, nyt meillä on toi puun stafflingen, me voidaan kasvattaa tota puuta ja näköjään nyt päädyttiin aavikolle. Täällä nyt en usko, että on mitään aavikotemppeli sinänsä voisi löytyä, joka voisi olla ihan siisti. Mutta musta tuntuu, että ai nice, mesa. Täytyy ottaa kyllä tää niinku ylös kartalle. Koska niinku tää on ihan siisti löytä. Täältä näistä voi joskus tulla mainaa goldia, jos sellaista tarvii. Joo, odotaan tästä kartalla. Musta se ei tule hirveän pitkään näkyä siellä stage 1 kartalla, mutta veikkaan se kyllä näkyy stage siellä niinku isommalla kartalla. Noniin, siinä on nyt mesa merkattu. Jep. Hyvä, hyvä, hyvä. Mesa on nyt kartalla. Täytyy joskus tulla takaisin tänne. Tai no, ainakin täytyy tulla hakemaan ne biomit sitä achievementia varten. Mut sitten tässä on mineshafti. En kyllä just nyt halua lähteä tutkimaan tuota mineshaftia, mutta täytyy joskus tulla niinku takaisin tänne tutkiin toi. Ja sitten myös kerään goldia ja hakemaan noin niinku biomit. Nyt kyllä tosiaan jotain ihan ihme kukkia. Joo, ihan cool löytää mesa, koska yleensä mesathan on siis aika harvinaisia. Nykyään se taitaa olla harvinaisia biomi koko pelissä. Eli, koska niinku mun määrtääkseni modified jungle ei enää ole olemassa. Että ainakin mun mielestä mesa on harvinaisia biomityyppi. Niinku yksittäisistä biomeista ei välttämättä. Mun niinku biomityypeistä niinku on niinku jungle ja plains ja tälleen. Niin biomityypeistä mesa, veikkaa, että mesa on harvinaisin. Musta tuntuu, että tässä nyt käy silleen, pitää tehdä vene ja lähteä merelle. Täällä nyt ei oikein löydynyt mitään coolia. Jälkeen me ollaan taidettu vaan mennä ympyrää. Lähdetään tänne päin. Jos täältä löytyisi jotain coolia. Musta tuntuu, että mä lopettelen tämän videon ihan kohta, mutta en ihan vielä. Et jatketaan nyt vielä vähän seikkailua. Mut joo, tässä kyllä menee muutama jakso, että me edes päästäisiin nyt Twilight Forestiin, mutta nyt me päädyttiin takas tälle ihme tuhkabiomi. Eivätkö tää on joku ihan uusi biomi? Oi, mikä tää on? Pilakeroutposti. Okei, onkohan näitä saplingeja, saakohan näiltä saplingeja? Vai onko, näitä se taitaa olla vaan oak puita. Joo, nää on vaan ihan vaan oukkei. Mut se on tää biomi, joka tekee niistä tälleen. Cool. Hetkinen, oliks toi just fossiili? Okei, no tuota täytyy mennä tutkimaan. Noni. Oh god. Oh god, nyt näitä pillakerrat on ihan hirveästi päällä. Oi, oh god. Oh god, nyt tuolla skeletonen, oh god, nyt ei oo hyvä. Ei oo hyvä. Tosi paha. Noni, tää ei ole ollenkaan hyvä juttu. Mulla on edelläänkin toi vitsi pillager päällä. Voi. Ei. Not good. Oi, nyt siinä on mobeja. Oi. Nyt ei ole. Ei nyt oikein ole hyvä. Hyvä homma. Noniin, nuku jo. Nukuis jo. Noniin. Okei, hyvä. Tilannehallinnassa. Nyt kaikki on hyvin. Mut joo, lähdetään tutkiin nyt tonne Pillager Outpostille, jos sieltä löytyisi jotain hyvää. Kavaan voi vittu, creeperi. No, ignorataan vaan se. Skeletoni. Noniin, me voidaan vaan juosta sen ohi. Ois ottaa tosta pumpkineita. Ja niinku silleen pumpkin siirei. No. Oh god. Mene. Tämä saattaisi olla erittäin huono idea, mutta ihan saa. Nyt syteen tai saveen. Okei, odotan noin ironit ja lähet. Odotan parempi crossbowi. En mä tiedä, boville voi tulla tarvetta. Joo, nyt vaan lähdetään haneen tästä outpostilta, koska noita on ihan hirveästi. Petsi, täällä ei se ole iron golemia tossa iron golem häkissä.
Ah, tää on joku ihme fossiilibiomi. Okei, tää on siis... Tää on ihan siistiä, että täällä on niinku fossiileja. Täällä biomilla vaan niinku töröttäis. Tää on oikeesti ihan cool. Tää ei silleen, että tänne haluaisi tehdä kotinsa, mutta tää on siisti. Ja täällä on Skeleton Horror. Okei, tää on paikka, minkä haluu mapille, koska täällä on Skeleton Horror se. Joo, ei oo mitään Skeleton Horror se trappeja. Mut joo, tää on siisti biomi. Mä haluan myös tän ottaa mapille. Okei, heitän yksi stringi pois. Ja siis heitän toi puupikakset myös pois. Noniin. Ja nyt tääkin paikka on mapilla. Joo, tää on paikka, minne mä todellakin haluan tulla takas. Ei oo semmonen niinku... Aika tylsää silleen kuin tasainen. Että ei oo semmonen, mihin halusin tehdä korjan, mutta... Siisti. Joo, no, ei muuta kuin jatketaan matkaa. Se on vähän huono, että tässä ei näy se niinku harmaana tässä mapissa. Mutta no, minkäs teet? Aha, mikä ihme, onko se joku viljapelto vai mitä täällä on? Onko tää oikeasti viljapelto? Tää ainakin näyttää ihan viljapellolta. Kai tää musta jotenkin tuntuu, että tää on viljapelto. Mitenköhän säkin on järkevää tai jotain. En tiedä, mutta... Cool, I guess. Ihan cool. Mutta ei oo vielä mitään erityisen coolia biomia löytynyt, joten... Tämäkään ei vielä oikein kelpaa. Periaatteessa sinne mesanne olisi voinut tehdä, mutta samankaan kun mä käytän tätä modia... Niin... Sen samaan haluan kyllä löytää jonkun niinku tämmösen coolin modibiomin, minne tehdä base. Sen sijaan mä vaan niinku tekisin jonnekin vanilla biomilla. Okei, nyt me ollaan ihan vaan perus plainsilla. Että ei nyt sen kummallisempaa. Tuolla on joku fore, jonkinnäköinen foresti. Näyttäisi ainakin ihan normiforestilta, mutta ei siis näköjään se ei ole normiforesti. Se näkee tosi ihan ruohon väristä. Tää mut ei oo normi plainsikään, koska tuossa on ihan eri värinen ruoho. Okei. Tää on niinku siis, tää on vaan siis foresti, mut täällä on vaan niinku tommosia kukkia. Ja... Tää on vähän niinku eri värinen, mutta tää on käytännössä normi foresti. Hetkonen, mikä ihme toi on? Tuolla jotain... Onks toi jotain red sandia vai mitä ihmettä toi on? Käydään kattoo. Mikä juttu? Toi on nyt vähän kummallista. Yhätkö, onko se joku puu? Vai mi... Siis, toi on joku puu... Onko se sieni? Hetkönen, toi taitaa olla sieni. Hetkonen. Joo, se on joku ihme sieni. Okei, no. Cool. Mä en siis tiennyt, että... On tommonen sieni nimeltä kuin Toadstool. Mutta cool I guess. Ja nyt mä feilasin ton parkourhypyn. Tai siis, no, parkourhypy, mutta siis... Se on ainakaan... Siis, no ei se, ei mitään. Ei se oo mitään. Erityisesti mietitään mitä aion sanoa, mutta siis ei se oo mitään tärkeetä, voin luvata sen. Mietin siis ihan vaan rupesin miettimään Minecraft-parkouria, mutta... nyt me ollaan taas tällaisen ihmeen swampiomilla. Ollaankohan me tyyli menty ympyrää vai mihin? Tuolla on Darkwakki. Okei, tää on tuolla ärsyttävää tää swamp. Okei, perus. Peruspäivä. Joo, tää swampiomi on kyllä... Tää swampi on... Tai mikä ikinä tää onkaan, mutta tää on kyllä on vähän ärsyttävä suoraan sanoen. Niinku, come on. Miks tässä modissa ei oo mitään coolia biomeja? Mä haluan löytää jotain coolia. Niinku, come on. Mä haluan löytää ihan hirveesti vaan vanilla biomeja ja vaan niinku muutaman tommosen tyylisen tasasen niinku modibiomin. Mä en tiedä, saattaa myös olla, että se ihme bone biomi vaikutti semmoset, että se saattaa kyllä olla rare biomi. Koska mä ihan hirveen usein kyllä, tai niinku... Oh god.
Ja nyt lähdetään haneen täältä. Mä en oo tänne jäämäs. Nyt on aika lähteä haneen. Mä en nyt... Hetkonen, mitä? Mikä tää nyt on? Onks tää siis oikeesti joku villakertalo? Eiku aataa niinku library, joo. Joo, nyt en ole jäämä. Nää näkää siis villakeen lähellä lagaa. Mut joo, en jää tonne fighttaan raidia näillä välineillä. Joten aika lähteä haneen. Koittakaa pärjätä villagerit. Koska en oo tulos auttaa. Mut olisi se hyvä muuten, että mä otin sen paikan mapille, koska siellä on myös pillager outposti. Niin sitten, jos tarvii ikinä pillager outposti, niin sen löytää sieltä. Onko tuolla joku ihme joku kaari? Me just tultiin täältä, joten nyt tää taitaa olla vähän väärä suunta. Mä mietitään taas tuolla Darkholdikin tän ihme swampin reunaa. Pitkin ja yritän nyt löytää jotain uutta biomia. Tai periaatteessa mä voisin voi myös vaan mennä tuonne Plainsille. Joo, nyt tää nyt ei oo kiva, kun mä oon täällä raidissa. En tykkää siitä yhtään. Hetkonen, onks tässä niinku tää niinku pieni Plains, joka on Darkoakin ympäröimä? Jos on, niin se on ihan cool. Okei, okay, Iron Golem, nyt suojella mua. Hetkä näin, kun mä pöllin teiltä, miten on viljat. Oh god. Nyt. Hus. Mä en halunnut tapella. Mutta onko tää itse ihan cool? Tuon periaatteessa olisi voinut niinku... Tehdä talon, koska täällä on niinku siis Plains Village, joka on vaan niinku Darkoakin ympäröimänä. Niin toi olisi ihan aika siisti. En usko, että se on niin siisti, että haluaisi... Tai siis niinku katso sitä. Kattokaa. Se on cool. Toi on cool. Mutta en nyt, eihän niinku ole semmonen, että haluaisin nyt siihen tehdä mitään. Ei ole niin cool, että haluaisin käyttää tollaista paikkaa. Niinku modipaikan sijaan. Niin jatketaan vaan matkaa. Jätetään noi pärjään tonne yksistä. Okei, onks toi tuli joku tai? Onko tuolla joku taiga? Okei. Ah, tässä on joku ihme svamppi. Tää on oikeesti... Au. Oi, hetkää, tässä on mutaa. Yes. Odotetaan tästä mutaa kyytiin. Okei, mahtuuko tänne mulle inventory? No heitetään toi tai ihme suolaa pois. Sitä ei varmaan kukaan tarvii. En mä tiedä, onko tää muta oikeesti hyödyllistä. Mutta siis ainakin tietääkseni tästä pystyy tekemään niinku... Tietääkseni tosta kyllä pystyy tekemään siis niinku pikaksen kai. Mutta en tiedä. Mutta joka tapauksessa jatketaan vaan matkaa. Nyt meillä on mutaa, jos me halutaan sitä johonkin käyttää. Mutta on armi, että tässä modissa jo nyt ei ole yhtään enempää achievementteja. Ainakaan ei näytäs olevan. Et se on vähän sad. Niinku, mikä biomikin tää oikeesti on? Tää on niinku suo, mutta tää ei oo suo, koska tää on ihan oudon värine. Tai ehkä se on vaan jotenkin tää... Biomassa Plenty World... Eikö hetken, ei, tää on joku... Tää on tyyli joku, olla joku muddyswamp. Niinku mutasuo. Et se ei oo vaan se. Se ei oo niinku suo. Perussuo, vaan tää on oikeesti mutanen suo. Niinku, tää on ihan niinku räme. Se, niinku sellainen. Onko tuolla joku sienimetsä? Vai miksi tuolla on sieniä? Vitsi nää on muuten nää pikkusienet on söpöjä. Vitsi muuten ihan pelästynyt. Mä pelästyn, että se on joku ravine. Nyt se oli ihan hirveetä, mutta niinku... tää on joku ihan ihme pieni, mutta... Oikeesti, kattokaa näitä. Nää pikkusienet on niin söpöjä. Nää on söpöjä. Niinku, come on. Ette voi kiistää sitä. Ne on ihan sairaan söpöjä. Tuolla näyttäisi olevan taigaa lisää. Tänne ei oikein ole löytynyt. Hetken, ruinet portal. Käydään sluuttaa se. Katsois, että olisiko siellä jotain todella hyvää kamaa. Noni. CSM aukenet chesti. Oi, armoria. En tiedä, onko hyvä armoria, mutta armori on armoria. Oliko toi, onko Curse of Vanishing ihan fine.
Sitten empty map jo takas mukaan. Kaple. Kaple todellakin mukaan. Heitään Arvin tilalle. Heitään noin Fetherit pois. Jotain goldi. Ja me musta tuntuu, että mä en pysty mainaan tätä goldblockia, joten joo. No, Ripperiinos goldblocki. Etken tää muuten ei oo mikään perustaika. Tää on joku ihan outo taika. Tässä itse saattaisi joku vaan ollakin ehkä niinku basin rakennusmateriaalia. Tähän saattaisi olla aika paikka, mihin voisi rakentaa basin. Okei. Okay. Mennään nyt tähän ja nukutaan. No niin, come on, nuku. Nuku, nukkuis jo. Nukkuis jo. No niin, hyvä. Joo. Mutta hei, nyt tää näyttää ainakin semmoinen biomelta, minne voisi tehdä peisiä. En ole varma, mutta täytyy tutkia sitä lisää ja sen potentiaalia. Mutta se homma jääkö ensi jaksoon. Itellä nyt on nyt alkaa vähän ääni mennä. Niin, siis skeleton nyt. Älä häiritse mun puhetta. Se on nyt sinä, creeperi, nyt. No niin, hyvä. No niin. Eli kuten olin sanonut, nyt se, että onko tää hyvä base-rakennusbiomi, se jääkö, että selitettäväksi ensi kerralle, koska itselleni, niin se. Kyllä tää video on tarpeeksi pitkä, niin se jääkö, että ensi kerralle, ja mennään sitten. Moro!